Tervehdys. Nimeni on Tero. Olen koira, jos satutte olemaan... tyhmiä. Olin näin lähellä tapaamaan tekijääni tänä aamuna. Olin Vuoroni kaupungin rankkurilla. Numero 27. Valmistautukaa välittämään tuhoonne. Oli vain pari minuuttia elinaikaa, joten asetin tavoitteekseni saada potentiaalisen lemmikkiostajan huomioon. Hei, Matami, haluatko koiran? Hei, anteeksi, sir, voi tehdä veroilmoituksenne. Hei, okei. Oli kuitenkin yksi pieni ongelma. Kuules, poju, kaipaan apua, joten päästä minut pois täältä ennen kuin... Päädyn hautaan, joten mitä sanot, sopiiko tämä? Kukaan ei ymmärtänyt minua, kunnes Late saapui paikalle. Ja siitäpä alkoi elämäni karmein päivä. Ei hyvä päivä, eikös kukaan kuuntele? Wow, toi koira puhuu suomea! Mitä? Tiedätkö, jos mulla oli kerran pystykorva, mutta en saanut selvää sen puolesta, kun se vähän vaan savoo. Kuulepas, jos et auta minut pistetään piikille. Kuulitko mitä minä sanoin? Joudut kantamaan kovan vastuun välillisestä eutanasiasta. Voihan Nena, jopas niillä on paljon lapsia. Moukan tuuria. Ainoa ihminen, joka kuulee minut, on tyhmä kuin saamas. Joten Late vei minut hänen keskustan arvoasuntonsa. Tässä sun huone, Tero, mitäs tuumit? No, siinä kaikki mitä tarvitsen. TV, lamppu, peti. Jopas oot asettunut hienosti. No, ainakin peti säilyy. Late, meidän on parannettava tätä. Joo, totta puhut, Tero, sillä on tehtävä jotain. Siis, mitä tehdään? Käydään vaikka kaupassa. No, sitä mä ajattelinkin. Late, tässä sanotaan, että ajokorttisi meni umpeen. Jonne pisti se kujumaan, ajat sitten. Ja katso taas, minne menis. Ai niin, saukilta sais hyvää kamaa. Joskin niitä ilmastointi on aikas kovalla, se onkin ainoa juttu, mistä mä en siellä tykkää. Puljunen. Hei, äläs nyt töki! Mä kävin just rokotuksessa, Tero. Late, ensi kerralla varoisit hieman. Mikä se oli? Puolikas ajoneuvo. No kunnon se ei kiusa meidän kanuja. Hetkinen, eikös tuo ole väkinäistä? Ai anteeksi, oliks täällä punaniskasinappi? Enpä tiedä, Tero. En löydä mitään kauppaa. Ai kas, miksei käytäs tuolla? Päivää! Tervetuloa Laatutavaraan, josta kaikkein laadukkaimmat tuotteet sekä ystävällistä asiakaspalvelua. Kysykää vaikka liikeemme Xenofobis Kottijoonalta. Olen Siiri. Kuinka voin auttaa? Hyvä tavaton, hänhän on aika pirtsakka. Oi, onpa söpöä. Koira kävelee 2 jalalla. Joopa joo, söpöä todellakin voisin pyyhkiä jalkani meikkiisi. Hei, Rautotero. Siiri, me tarvittaisiin sänky. Ai, no sitten, seuratkaa. Hihi. Tässä on uusi hierontaheteka, upouusi tuotteemme. No, kuulostaa mukavalta. Laitahan se päälle, Tero. Hyvä on. No nyt tekee. Hyvänen aika. Johan oli tiukalla. Hei Tero, sun täytyy kokeilla tätä. No enpä tiedä. Hei, tuu nyt. Tuu. Hyvä tekee. No hyvä on. No, tämähän tuntuu hyvältä. No, näetkös? Kas noin. Tiesin, että tykätään siitä. No johan se vaikutti terapeuttiselta vai mitä? Miltä tuntuu, Tero? Kuten Agamemnon tunsi Glytaimestran käsissä. Ai, kuka? Yksi tragedia. No, selviskö kukaan? Tämä valo sopii innokkaalle lukijalle. Siinä on säädettävä kulma sekä valon kirkkaus.
Jaa, mutta jos käyttäisi tällaista lamppua, niin sehän toimisi paremmin. Tuo on 800 watin lamppu. Niin, et voi laittaa 800 watin lamppua tuon. Hei, Tero, kutsi. Mä aina tietää kyllä, mitä mä teen, kulkas, okei? Okei, mä en viettänyt päiväkodissa 12 vuotta, siksi tää on tyhmä. No miksi? Mulla ei jalka jumiin patteriin, anna sun kato. Ohohoho! Katos vaan, ha? Luke, tässä on sun johtajas. Et oo vieläkään palauttanut kärryäni. Riku, tiedän, että ole aiemmin lentänyt konetta, mutta ohjappa sillä aikaa, kun käy samalla vähän takahuoneessa parilla. Okei! Voi änkyrä, Rikku, katso mitä teit. No jaa, en voi kauan vihoitella. Tule niin mennä ostamaan metrilakua. Tero, en tahtois häiritää, mutta mun kortti ei toimikaan, joten joudutaan tulemaan takaisin ensi viikolla. Kiitos kun kävitte laadulla. Hei vaan! Ha! Joten se oli siinä. Laten kanssa asuminen vaarantaa terveyteni, kunhan kukaan ei kuule minua, niin jumissa ollaan. Jos kukaan teistä pystyy ymmärtämään minua, niin auttakaa. Olen sisäsiisti, leikattu ja voi tehdä se, mitä omistajani pyytää. Hei Tero, mitäs teet? Hei, sun kolmilkas on vinossa. Ootas mä vähän. Kas noin. Hops. Ääliö. Studiofannitus.